taivaallista huomenta. Saattaa muuten tulla just kameraan, joten video pilalla. Uskaltaisikohan kulkea taas sitä salakavalaa tietä? Vai menisikö tästä ihan kivasti konventionaalisia reittejä sitten? Herkuttelu on taas pahentunut niin kuin viinapullo alkoholistin suulle eksyy, mutta olen kuitenkin pitänyt cross-trainerista kiinni, että joka päivä vähintään 5, ellei peräti 6 minuuttia, niin kuntoilupuoli on hanskassa, mutta ruokavalio pääsee aina lipsumaan. Joo, kyllä tää sen verran trafiikki on nyt, että ei taida alkuunkaan uskaltaa mennä kiertoteitä. On ollut nyt vähän sotia monilla rintamilla, niin on ruvennut iso pyörä heittämään. Tai ei välttämättä heittämään, mutta välillä tulee kaikenlaisia stressitilanteita, jotka sitten oireilee myös YouTubeen asti. Ja mikäs sen parempaa? Ne on kuitenkin paljon viihdyttävimpiä, niin aidon tupettamisen videot, missä ihminen sitten rupeaa oireilemaan syrjäytyneisyytensä johdosta, niin välillä niinkin päin sitten. Saattaa olla, että palopuro kutsuu taas, jos menis vähän lepolomalle. Mutta ei kovin pitkäksi aikaa, kun nyt on taas toi cross-traineri tullut niin integraaliseksi osaksi arkeani, niin tulisi varmaan heti vähän huono omatunto, jos sen jättäisi liian pitkäksi aikaa paitsioon. Niin katso, jos vaikka loppuviikosta aloittaisi sitten transition palopuron suuntaan sitten. Joo. Kelit kohtelevat meitä edelleen tosi ihanasti, että pystyn täällä radioimaan mietteitäni ihan vapaalla kädellä, tarkoitan siis ilman hanskoja. Niin on kyllä tosi hyvä fiilis siinä mielessä. Ja on saanut yllättävää kyllä nukkuakin. Se oli kyllä maanantaiyö vissiin, kun jotkut paikalliset hulikaanit teki rynnistyksen rapussa 2 aamuyöstä, niin bula vittu. Niin siinä piti sitten heräillä ja meteliä on ollut, mutta ei tosiaan mitään 2 yöunia. Ihan kiitettäviä väsähdyskohtauksia on ollut, niin vähintään 5, ellei peräti 6 tuntia äkkiä, niin siitä olen toki kiitollinen. Tuulesta en ole kauhean kiitollinen. Se pilaa aina muutoin niin mukavan kävelykokemuksen. Olisiko muuta raportoitavaa? No, eipä tässä juuri sen ihmeempiä, että pitää katsoa, onko enää mitään luovaa sanottavaa. Onneksi herkuttelussakin on se äklöttelylukko, niin ei käy heti silleen, että pystyt vetämään sipsipussia, kaljaa ja suklaata, että suruihis, vaan se on aina jotain pientä nuketin nakertamista pikemminkin. Mutta kuitenkin päivittäistä, niin se sitten efektiivisesti estää mua laihtumasta lihapiirakoineen kaikkineen. Tähän siis jäämme tämmöiseen pulleaan tilanteeseen, mikä sitten varmasti takaa sen, että kesällä olemme erakompia kuin koskaan, koska ihra ei lähde ihrojaan esittelemään kesähelteisiin. Ja niin, no siis sehän kesähän on jo melkein täällä, niin ei tässä nyt kerätä muuta kuin sohvalla murjottaessa menee sitten toi tuleva kesäkin 1000-prosenttisella varmuudella. Mutta jos saadaan ne konemusabileet järkättyä, niin silloin mä sitten aktivoidun. Ja siihen asti on toki kuntoiltavakin, koska en mä nyt sitä hyväksy, että mulla ei olisi yleiskunto parempi kuin ainoa eventti, mihin mä aktivoidun vuodessa. Niin silloin pitää kyllä keksiä, että silloin pitää kyllä olla valmis haasteeseen eikä missään rapakunnossa.
maha ei siis määritä rapakuntoa mun tapauksessani. Pystyn kävelemään kilometritolkulla ja tekemään liikunnallisia suoritteita muutenkin. Maha määrittää vaan sen, että ulos ei poistuta pulleuttaan häpeämään. Koska ollaan oltu ulkonäköpsykoosissa koko elämä ja muutenkin koko elämä on kusipaska helvetti, niin ei ne henkiset ongelmat tosta noin vaan korjaudu. Hän, joka yössä vaeltaa, on klonkkuakin hullumpi. Ja semmoista rataa. No, nyt taukos tuuli hetkeksi. Nyt on oikein mukava ja seesteinen tunnelma tässä. Mut pitää kuitenkin tämmönen aamuvideo nyt vääntää, että päästään takaisin rutiineihin kiinni. Proteiinijuomat tuntuvat olleen suureksi avuksi ainakin yleiskunnan nostattamisessa, koska kyllähän mä oon tosi paljon, tosi nopeasti saanut edistystä siihen kuntoilulaitteeseen. Et nykyään sen alun vastenmielisen tunteen jälkeen, niin mä vedän aika tunnollisesti sen 6 minuuttia. Tänään olisi tarkoitus yrittää 7 minuuttia ja ehkä jos luoja suo, niin 8 vuotta sitten vai milloin tosi kauan aikaa sitten työikäisen kollegani kanssa juttelin, niin hän teki 20 minuuttia joka päivä. Huh! Saispa 20 minuuttia cross-traineriin joka päivä, niin se on sitä unelmaa mä elän. Ja nyt mulla on joku unelma, mihin pyrkiä, mihin ei liity pinnalliset, tai no kaikkea pintaan, en mä tiedä. Pintaan se kaikki on, mitä tässä, en mä oikein ymmärrä, en mä osaa perustella näitä mun pyrkimyksiäni millään tavalla, että kai se on, että elämästä tulisi hieman siedettävämpää. Mutta ei näillä mitään semmoista vedenpitävää motiivia ole, mikä kestäisi tarkastelua kaikista loogisista näkövinkkeleistä. Millään ei ole mitään väliä ja muu yläasteen lukiofilosofi featuring nihilismi. Hattu on vähän semmonen villahattu, niin tuulee läpi ikävästi. Sanoinko mä yläasteen lukiofilosofi? Aika next level hybridiukke, eli semmonen. Mut se on kyllä mahtavaa huomata, että kun ei mulla oikein ennen ollut grippiäkään, niin nyt kun syleilee mustaa tankoa, niin tuntuu, että otekin on vähän lujittunut. En mä tiedä, onko se 2 viikossa vain illuusiota, mutta mä haluan uskoa mun illuusioihin. Se on tärkeää, että voi elää niissä omissa pilvilinnoissaan, koska elämä on jo valmiiksi tarpeeksi raadollista kamaa, että etteikö saisi vähän leikkiä. Kyllä se todellisuus kuitenkin ottaa sen jonotusnumero joka päivä ja tulee kylään yhtä tunnollisesti kuin kuntoilut ja maniat ja mitkä tahansa muutkin mielenliikkeet, mielenjakehon liikkeet, niin ei sillä pitäisi olla merkitystä, jos vähän leikitään. Vaikkapa koko elämä oikeastaan voidaan elää siinä leikkiversumissa. Ehkä niin kauan, jos emme kuitenkaan riko toista ihmistä vastaan, mutta sekin on niin häilyvää. Onhan mäkin pahoittanut ihmisten mieliä, niin mä en ole mikään enkeli. Ei, kyllä tässä jokaisella sektorilla aktiivisesti kompuroidaan, niin puhekin tuntuu turhalta, jos kaikki on vain kaksinaamaista valehtelua. En tiedä sitten, onko tupetuksen luonnekin sellainen, että pitää aina puhua puuta heinää. Ehkä se vähän on ainakin kuvalautalainen kanavalla, niin pitää elää 2, ellei jopa kohta 3 elämää. Ne asiat, mitkä on soveliasta kertoa, ne asiat, mitä ei jaksa selitellä, ja sitten ne asiat, mitkä voi tavallaan blendata tämän
tupetustodellisuuden kanssa, että voi ikään kuin vihjailla tiettyihin asioihin päin, mutta ei ikinä voi kertoa. Siinä on monta eri ulottuvuutta. Jos voisikin kaikki vapaasti vaan virrata tässä tietoelitismissä, mutta mä keksin vaan sanoja, millä ei ole mitään järkeä, jos mä sanon ne, koska mä rakastan niin kuin pyöritellä just sanoja. Paljon taitavampaa olisi sanoa jotain sanoja, mitkä loksahtaisi siihen kontekstiin niin kuin sillä tavalla taidokkaasti, että se lause olisi looginen tai joku tommonen pintapuolisesti hienolta kuulostava heitto olisi niin kuin siihen kontekstiin myös istuva, niin sit vasta olisi jotain syytä ylpeillä. Mutta tämmönen pintapuolinen jaarittelu, niin siitä ei ole mitään syytä olla ylpeä. Plussa puolet, viina ei ole virrannut. Miinuspuolet, hukun River of Chocolateen. Niin se on tietysti paha. Fatserin siniset viuhuu siellä täällä. In my chocolate reality. Mutta tämmöstä nyt on, ihminen tarvii addiktionsa. Toisille se on liikunta, allekirjoittaneelle se on näköjään suklaan pupeltaminen ja tyhjyyteen tuijottaminen. Oisinpa saanut mieluummin sen liikunta-addiktio. Olihan se mulla. Joskus saatoin päivässä pahimmillaan käydä kolmasti juoksulenkillä, niin mun on ollut vaikea pitää asioita in moderation ikinä tässä elämässä. Eikö olekin muuten mukavaa täällä mäessä, kun ollaan hetkellisesti ainakin tuulen suojassa? Kauhea, kun siellä rapussa on kello ympäri jotkut juhlat, tai siis ne nukkuu päivisin ja nyt oli 5 aamulla, kun mä lähdin videoimaan, niin joku rönksytti siellä menemään ja sit kun se avasi rapun oven, niin sieltä kämpästä kuului. Niin siellä on actionit menossa kellon ympäri. Ja vanha lenkkireittikin on viety. Mutta ehdottomasti plussaa. Tällä hetkellä mies on lähes täysin kivuton. Ainoastaan mun pakettikantokäsi suuttu silloin yhdessä vaiheessa. Se ei ole vieläkään 100%, mutta se on ainakin 80%. Ja mä en aio paljon nostaa puntteja, kun se rupee heti sattumaan. Mut mä nostan 5 punttia. Ja sit mä teen cross traineria. Joten tällä hetkellä ihminen on kivuton. Ja sitä ei kannattaisi kyllä ikinä ottaa itsestäänselvyytenä, että mä oikein iloisesti panen merkille sen tässä hetkessä, että mihinkään ei satu. Se on ehdoton plussa. Askel on oikeastaan aika keveä. Joten näistä pitää olla kiitollinen. Siitä tyrästä mulla ei ole mitään haisua. Se taitaa olla siellä navan yläpuolella, mutta sitten se ei ole vähän aikaa vaivannut. Mä en ymmärrä, miten se voi olla ja vaan mennä pois. Että onko se niinku plumpsahtanut mun mahan väliin ja sitten se on plumpsahtanut pois. Vaikka mä en ole suoranaisesti välttänyt fyysistä aktiviteettia esimerkiksi cross-traineria en ole välttänyt. Ja sitten sen lisäksi ainoa mitä mä oon välttänyt on ollut se tosi raskaan repun kantaminen, mutta silloin kun mä kävin hakemaan Prismasta suplaissa ja yli 15 kiloa, niin mun mielestä silloinkin mahdollisen tyräepäilyn olisi pitänyt triggeröityä, joten en mä nyt sit tiedä mikä siellä masussa on. Ainoastaan sen tiedän, että sitä vaivaa ei ennen leikkausta ollut. Joten kukapa näistä tietää, ollaan vaan kiitollisia tässä hetkessä, että mihinkään ei satu. Niin se on jo heti puoli, ellei enemmänkin voittoa, jos kehollisesti ei ole mitään tämänhetkistä riivaajaa. Riivaajat tulee sitten myöhemmin. Ai kuinka ihanaa päästä, jos mä nyt satun pääsemään, niin syömään palopurolle vähän Meksikon pataa. Se on hyvä valmisruoka. Riisiä, papua, jauhelihaa,
vai mitä ne on, jotain mustia, en mä tiedä. Se on siinä palluraita, mitä siinä on kyllä valitettava vähän, niitä ehkä pitäisi lisätä jälkikäteen. Ja sitten paprikaa ja muuta ihanaa, niin ehkä jos joku valmis ruoka pitää valita, niin Meksikon pata on kyllä aika kova. Ei sinne tarvii laittaa kuin pari desiä vettä, sitten se maustepussi, jauhelihat porisemaan. Helvetin hyvää ruokaa. Ja ihanaa, kun ei ole tämän kylmempi ainakaan tällä haavaa, niin palopuron huonot eristeetkään ei sitten riipa. Pitää ehkä jossain vaiheessa siirtää tietokone. Pitäisiköhän muuten oikeasti siirtää tietokone jossain vaiheessa palopuralle, koska sit voisi tehdä taas konestriimejä. Se oli ihanaa. Muistan, meniköhän mulla kesä vai mikä alkuvuosi siellä. Siitäkin rupeaa olla jo monta vuotta, kun oli se remontti. Vai oliko se viime vuonna? En mä enää muista mitä. Niin ootappa kun mä hengästyn. Siellä on kiva istua. Mut sit sinne pitäis kyllä kantaa se mikrofonikin, koska ethän se voi striimata ilman mikkiständiä. Joo, on siinä kyllä vähän vaivaa sitten, jos sinne tekee semmosen minimuuton. Ai niin, ja sit stepperi. Joo, en mä voi lähteä. Stepperin on oltava päivittäin. Se on se, mikä pitää mut nyt terveyden syrjässä kiinni. Ikääntyvä mies, niin liikunnan on oltava päivittäistä. Siitä ei tingitä, saatana. Oh, 16 minuuttia. No, mä nyt jatkan näitä pohdiskeluita sit täällä omasta takaa. Voisinhan mä heittää tähän vielä jotain sanahelinää, että toivottavasti ette huolestuneet, mutta kyllä mä niinku mun mielestä pitää saada välillä vähän kipuilla YouTubessa ilman, että se on heti huolenaihe. Kyllä te tiedätte, että mä sit kuitenkin aina mun mieleni tai mielialat on kuin tuuliviiri, että kyllä varmasti kokeneimmat teistä, kokeneimmat Petrinautit tässä vaiheessa sen jo varmasti tietävät. Okei, ei muuta kuin leppoisaa päivän jatkoa kaikille. Olkoot säät myös teille yhtäläisen suopeita ja se on moi moi.